Kalpa.tv, olemme Talin alaviheriöllä. Täällä tapahtuu paljon Talin omia junnuja Aimpoint-harjoituksessa, mutta tänään on tarkoitus ottaa sitten pieneen käsittelyyn amatöörimaajoukkueen tuoreen jäsen, Kim Koivu. Hyvä kausi Yhdysvalloissa ja kun tuli Suomeen, niin voitti heti kotikentällä Nordcenterissä ison finisturin kilpailu ja on pärjännyt muutenkin. Tervehdys, Kim. Moi. Otetaan vähän selville, että mikä mies. Kerroit tuossa äsken, että olet aloittanut golfin vasta 5-16-vuotiaana, sitä ennen salibändiä ja jalkapalloa ihan hyvällä tasolla. Miten golf käynnistyy ja mihin tällä hetkellä Kim Koivu on menossa? No, 15-vuotiaan näin sai mut golfkentän tuonne Paloheinään, niin siitä se lähti. Ja sitten 16-vuotiaan ruvettiin pelaamaan enemmänkin kesällä ja sitten pari vuotta pelattiin ihan vaan harrastuksena. Ja siinä oli sitten ensin jäi jalkapallo ja sitten 19-vuotiaan jäi toi salibändi. Sitten golf ei ihan mukana. Sä oot edelleen vähän tommonen sprinteri, hyvin treenatun nuoren kaverin näköinen. Oot ollut 4 vuotta Yhdysvalloissa, viimeksi nyt sitten valmistuit tuolta Georgiasta ja voitit siellä yhden ison kilpailun. Joo. Nyt kun voidaan sanoa, että vielä voitit täällä heti yhden kilpailun keväällä, niin mistä se menestys tai kehittyminen on johtunut? Sulla on taustajoukko ja ainakin, tämä valmennus on ainakin tärkeä osa siinä, mutta kerro itse. Joo, on erittäin iso osa. David Silva kanssa ollaan tässä 2 vuotta tehty duunia tuon swingin kanssa, että ollaan päästy semmoisista erilaisista huonoista swingin asennoista pois ja laitettu perusaseet kuntoon ja laitettiin, on semmoinen aikajana asetettiin silloin kun kaikki tekee, että 2 vuoden sisällä alkaisi niin kuin tulee tuloksia, että nyt on, niin kuin David on sanonut, että on alkanut tulla tuloksia ja pikkuhiljaa menty eteenpäin. Kun sä oot aloittanut kuitenkin verraten myöhään, niin onko jotain sellaisia asioita, mitkä on tullut, missä sä oot tullut niin sanotusti vähän jälkijunassa sellaisiin kavereihin näiden, jotka on aloittanut ihan pienenä? No sanotaan, että sen kokemus on semmoinen asia, mitä itsellä on hirveästi. Mä en tosi vähän junnukisoja ehti pelaan, mutta sitten melkein suoraan menin tuonne Finisturille pelaamaan ihan ensimmäisiä kisoja. Että se on ainoa semmoinen. Toisaalta mulla on sitten kun on tullut pelattua muita kaikkia lajeja, niin se koordinaatio saattaa olla vähän parempi kuin muilla, ketkä on pelannut pelkästään golfia. Otetaan pieni kevennys tämä alku, eikä kevennys, tai välillä, sulla on, katsotaan tuota nilkkaa, vasenta nilkkaa, niin pieni accident on tapahtunut, eikä niin pienikään, olisi voinut käydä paremmin, pahemminkin. Se on tietysti nätti toi side, mutta no, mitä tapahtui? No vähän tuli kirveellä, tuosta lumpala sain itseltäni irti tästä. Ei. Työtapaturma, joka ei liittynyt juhannuksen viettoon. No kyllä se vähän liittyy. Ei ollut ehditty mitään typerää tähän ennen sitä. Oli ihan alkuvillasta. Selvä. Mennään sitten eteenpäin. Eli nyt sanotaan, että olet maajoukkueessa ensimmäistä kertaa, niin se maajoukkue on miesten EM-joukkue, joka lähtee Halmstadin tavoittelemaan menestystä sieltä. 6-miesjoukkue. Millä mielin Halmstadiin? Hamstadiin, tämä on kuitenkin sun debyytti maajoukkueessa. Joo, tosi hyvin mieli. Meillä on hyvä henki joukkueessa ja 6 loistava pelaaja. Erityisesti Miki on pelannut todella hyvää golfia tässä viimeiset 2 vuotta tai varmaan enemmänkin. Ja sitten Christian on pelannut hyvät 2 kisaa ja Latela alkaa hyötikin lähtemään. Ja Linus tietenkin on tasaisesti pelannut viimeiset pari vuotta tässä. Ja sitten Mikko taitaa olla kans ensikertalainen mies maailmassa. Meillä on hyvä pakkaus. Onko tavoitetta asetettu vai onko se suomalaistyypillinen, tehdään parhaamme ja katsotaan mihin se riittää? Siis ehdottomasti tavoite on päästä sinne 8, se on niinku se ensimmäinen tavoite, että päästä sinne ensimmäiseen laitoon. Niin on tapa sanoa, että se on meidän ykköstavoite. Niin, Ruotsista tuli muuten, on tullut Suomen ainoa miesten mitali. Tai juniorien mitali ainakin vuonna 1998 jo. Se, jos mitali tulisi sieltä, niin se olisi tietysti ihan superupea juttu. Mutta vielä tuohon sun omaan tulevaisuuteen. Kerroit, että syksyllä meet Inttiin armeijaan, mutta nyt kun opiskelut on takana, niin mitä sitten? No mulla ei itsellään mikään hirveä kiire siirtyä ammattilaiseksi. Nyt ainakin vuosi ollaan tuolla Intissä, toivottavasti siellä urheilujoukossa ja sitten
sitten katsotaan siitä, mitä tapahtuu. Että ainakin vuosi nyt varmaan amatöörinä ollaan vielä. Ja tämän kauden päätavoitteet EM-kilpailujen lisäksi? Suomessa ykköstavoite on tuon Finnish Amateur Rankingin voitto ja sitten pelata hyvin Slovakiassa tuolla henkilökohtaisessa edelleenkin nyt joukkojen kanssa niin tuon Ruotsissa. Siinä on kesätavoite. Hyvä. Paljon kiitoksia Kimi tästä ja hyvää matkaa menestystä Halmstadiin.